sininen, niin hyvä on, kun tunnen sen hiljaisuuden. Hetken tämän sinisen. Eiliset juhlat olivat menestys, mutta sohvaan jäi haju juhlien jäljiltä. Febreze on täysin uudenlainen tapa poistaa paha haju tekstiileistä. Vaikka kuinka imuroit ja tuuletat, haju on ja pysyy kankaassa. Febreze auttaa siihen, mikä ei lähde siivoamalla. Se ei peitä toista hajua alleen, vaan tunkeutuu kuituihin ja poistaa hajun turvallisesti. Joka päivä keksin uusia tapoja käyttää Febrezeä. Löydät sen hyllystä, huuhteluaineiden läheltä. Mikä sikari? Febreze. Ainoa suihke, joka poistaa pahan hajun tekstiileistä. Anteeksi. Voisi tämä se virasto, mistä voi anoa sitä avustusta. Ei, kun tämä nyt ei ole ollenkaan se oikea paikka, se on tuolla ylempänä. Mutta minä voin hoitaa asian. Sillä aikaa, kun te viihdytte täällä ja istutte, niin minä kipasen tuonne yläkertaan ja käyn hakemassa teille nipun silkkaa puhdasta pelkkää rahaa. Eikäs tämä, kun ennenhän täällä oltiin niin töykkeitä. Se oli ennen se. Tänään me olemme empaattisempia, asiakasystävällisempiä. Tänään palvelu on meille suorastaan ihana velvoite täällä valtion virastossa. Ihanko totta? Niin, että jos mummo istuisi nyt tuohon nojaa tuoliin, noin oikein mukavasti siihen istumaan, varovasti noin. Ja tässä olisi teille vielä savuke suuhun, noin. Enhän minä polta. Ei se mitään. Antaa röyhytä vaan oikein kunnolla. Ja tässä olisi teille vielä pilkkanen tämmöstä kunnon viskiä. No tuleeko jäitä vai soodaa? En minä ole ottanut alkoholia enää vuosikausia. Hulatakaa alas. Kyllä sitä riittää. Ja sitten otetaan nuo hikiset saapikkaat vielä. Ja pois tästä näin. Näin. Ja ei kylläpäs jo tuoksuatkin, mutta ei hätää. Me järjestämme teille vielä tässä tuollaisen pienen jalkahoidonkin sillä aikaa, kun te odotatte, kun teidän avustusviissatasia ne pannaan tuolla nippuihin. Onpas tämä erikoista nyt. Erikoista. Siis te haluatte jotakin erikoista. No meillä on täällä kodilehtiä sillä aikaa, kun haluatteko te sadoa vai? Herra Jumala, Semmitsa. Mitä tämä tänne? Tähän sopivaa jytää. No niin, mummo. Herra isä. Koittakaa sanota lihaksi. Sitten. Hei, siitä vapaasti ja rohkeasti vaan. Ne on teillä orjia. Pankaa tekemään ne kaikkia urjia. Syökää niin hyvää myskiä. Ei minulla ole myskiä. Mitkä sihanat kurittu kädet. Sitten muista vähän sikarettia suuhun. Ja vielä vähän lisää myskiä. Noin. Ja ruoska. Ei. Haluatteko te, että mä riisun itteni kokonaan? Mä voisin esittää pikkupoikaa, semmoista tuhmaa poikaa, jota täytyy vähän piiskata. No niin, antakaa tulla vaan. Rassiseen. Herra isä, onko tämä se kunnanviraston sosiaaliosasto? Nyt ahistaa! Rassiseen! Ahistaa! No niin. Taas yksi vähän. Tämä uusempaattisuus virastossa onkin aika mukavaa.
Kato. Kato. Kato, miten se... Oi, kato. Ui, että se on sulonen. Voi, kyllä mä muistan, kun sä olit pieni, niin sullakin oli sellaiset vaaleanpunaiset potkuhousut. Ja niissä oli sellaiset ihanat vaaleanpunaiset pampulat. Kyllä säkin olit ihanan sulonen. Hei, kamomuksi, älä kerro enää, että mua yököttää. Mä olin varmaan korttelin kaameen näky. Nyt on hävettää vieläkin. No tällä nyt noin sano. Kyllä kaikki susta piti. Äiti puki sut todella kauniisti, vaikka ei siihen aikaan ollut tämmöstä tavarapaljoutta, kuin tänä päivänä on. Siihen aikaan tehtiin kaikki lastenvaatteet itse ja ei ollut telkkaria esimerkiksi. Ja iltapuhteet istuttiin ja tehtiin itse kaikki lastenvaatteet. Hei, mut se älä nyt rupes piidaan. Sä oot ihan mielettömän yliherkäksi tullut ton kakaran takia. Aina kun mä sanoin jotain, niin sä rupet spitskaan niin kuin tiedät sä Hollywoodin starat. Ja sä kyynelehti ihan mielettömästi. Kun sun pitää aina olla eri mieltä kuin äiti. Siis sano minä mitä tahansa, niin sinun pitää olla eri mieltä. Sä oot mun ainoa tyttäreni. Mut kato nyt mutsi, kun mä oon eri sukupolvi. Mun on niinku pakko löytää mun oma meininki. Mä niinku dikkaan susta niinku ennenkin, mut mun on jollain tavalla pakko reagoida niihin vaaleanpunaisiin pampuloihin. Mutta mä menetän mun identiteettini. Identiteettisiin. No kai mä nyt sen tiedän, nuija! No hyvä on. Kyllähän äiti tiesi, että tämä vaatekeskustelukin sujuisi juuri tällä tavalla. Niinpä. Yllätys, yllätys. Äiti löysi pihaputikista aivan ihanan pikkupikkuisen nahkarötsin. Rotsi oola, nuija. Hyvä, hyvä. No mut siinä rotsissa on sellaiset pienet nastat ja pikku hakaneuluja ja sitten siinä selässä on semmonen iso valkoinen pääkallo. Ja sitten siihen asukokonaisuuteen kuuluu vielä semmoset kretuliiniset pikku villihousut. Ah, mutsi, varo! Mitä eikö tykkää? No älä jänkkää kuule! Sä oot vähän suho kuule. Vaikka mä oon punkkari, niin mun lapsi on ihan eri ihminen. Se saa just valita, mitkä se rupee. Mä en halua sille mitään vaikeuksia. Toi lapsi puetaan just niinku kaikki muutkin ipana. Sille tulee vaaleanpunaiset pampulat ja röyhelöt ja rimpsut ja ränsyt. Ihanko totta? No älä jänkkää, pitäis skrivat paperiin, he. Näitähän on iloinen. No, ei kai mä nyt mitään punk-asua olis ostanutkaan. Sen sijaan... Äiti on itse valmistanut vaaleanpunaisen mekon, johon tulee vaaleanpunaiset pampulat, ihan niin kuin sinullakin oli. Mutsi, hei. Mistä tullut kiero? Viime hetki lyö, kukaan aikaa lahjomaan ei käydä voi milloinkaan. Hetki lyö, meille hetki lyö, en vain päivää seuraavaa mä tiedän milloin kohdataan. Kellan seisan tuon tahdon, hien tyvän lyöntien, kauas lähteen mä saan tunti kuluu. Kun taas saavun luotas löydän kaiken entiseen. Nään jo sen, hetken viimeisen. Enää aikaa sulla on vain tyyneliin, katkeriin. Hetki lyö, riittänyt ei yö. Mukaan tulla et sä voi, nyt lausun sulle näkemiin. Kellon seisan tuvan tahdon, hiljentyvän lyöntien. Luotas lähteen mä saan, tunti kuluu viimeinen. Vaan nyt tiedän, että sulle kuulun ainiaan. Muistan kyllä silmät, jotka jäivät katsomaan.
hetki lyö, viime hetki lyö. Kukaan aikaa lahjomaan ei käydä voi milloinkaan. Hetki lyö, meille hetki lyö. En vain päivää seuraavaa, mä tiedän milloin kohdataan. Kellon seisantuvan tahdon, hiljentyvän lyötien. Kauas lähteän mä saan, tunti kuluu viimeinen. Tahdon ennen kuin on myöhäistä mä kuulla sen. Kun taas saavun luotas löydän kaiken. Kaude aamus hikituli, eli kauhea aamu hikituli, hikituli. Jukka Virtasen suomen tavalla. Tää joo. Tää vanha laulu kertoo vappuaamun runnelmista. Runnelmista. Tiedätkö, olla tunnelmista? Sä tietää, mitä sitten vappuaamuna, silloin täytyy mennä sillilounaalle. Vai mitä silli? Ja sä tietää, mitä sitten tulee, kun sillilounaalle menee, tulee kahta kauheampi olo. Ja kuka? Siellä on kolo ja myyrällä hirveä olo. Ja kuka, kun on kahta kauheampi olo, niin silloin auttaa ainoastaan vastuvi siuin ehtouinen. Nimittäin siuin ehtouinen. Silli. Parempi katsoa katua ja katua, kun katsoa kattoa, eikä katua. Sanamuunnoksia, munasar. Voiko tässä enää selkeämmin sanoa? Mutta jos ei ole katu musta, niin onks katu sitten valkea? Voi herroi. Kyllä näkee, että olette hirvi tuossa kankkustossa kai. No kankkunen. Eihän nyt kukaan muuten puhu tuosta pupluuroa. Oi hyvä. Ja näin meitä taas moitti aina säteilevä oma missimammamme unelma suolle. Ja kun kuka kapuessa tuo aina niin täteilevä on. Sehän on vieläkin pao mammampi. Mammampi, joo. Mammampi mammin. Mammin. Autuaita ovat nimittäin krapulaiset, kun he etsivät apua. Apua? Joo, kuules unelmatuolet. Tuolet. Mitä ovat tietysti suolet. Joo, jos nyt istuisit mun syliin, niin mulla olisi suolet sylissä. Kolme työntöä ja tuijotus. Ei helva hieman. Mut mulla on tili tilanneella. Sulla on valtavasti helmiä. No mitä se menee se helmen kalastaja? Oi sulle, tampoonia! Tämä on tampoonia! Sanakasovitus. Voi ei! Oi ei! Kuka, miten te krapulaveikot? Kuinka te muuten tajutatte könsikkään? No, könsikkäämpi. Ei kukaan kun... Minä taivutan könsikkään kaksin keuloin aueni, ja sitten me upeamme könsikääkättämään. Autuaita ovat kääkät, sillä heidät vapautetaan arveen. No niin, se oli taas sitä ehtaa silliä, sihtaelliä. Oi, mahdota. Mutta kyllä minullakin on ollut krapula. Niin on just. Tunsin kerralla Lauri Krapulan ontola. Ihana, aivan ihana könsipaju. Se oli jotain 32 rauhan välivuonna. Rauha teille kaikille. Teisen puoleen olen minäkin ollut rauhan kanssa. Näin se taas silli jakaa henkistä ehtoollistaan. Silli jakaa jallisikaa. Pieni jallis halkkimo uisketeli veessä. Nyt pastori Siivi huomasti sanoo, että hikailukaamme. Enkä sano, vaan sanon, että syökää silliä, juokaa kuraa vettä päälle. No niin, siinä se tuli ohje rapulaan. Syökää silliä, juokaa kuraa vettä päälle. Syökää villiä, kuraa vesi, sitten tulee taas. Herran Jumala, minä ihan rekli. Aprillia, syökää silliä. Monta milliä ja nipputilliä, kaikki rakentamaan rilliä. Niin, makkavaa, minä haluan makkavaa, Fiivi makkavaa! Ei, mut nyt tämä meni taas aivan, mutta minä en pilkkaa hulluja, Hän ei pilkkaa hulluja, niin mä sitten hulkkaan pilkkaa.
Vai Arne Raninon, laitos kuule ykkönen sisään, niin leipäkää tää vähän. Jo, otetaan. Johnny! Soitin on soinut, missä mamma silloin on oikein hyvin voinut. On tiesitkö sen herrojen, Tuumaksen, Jalliksen, kansa gargeloinut. Autuaita nuo, jotka löysivät silli, sillä heille uskon on antanut villi. Saarnat nyt jos jää, jatku tättärää, kaikki mukaan tanssii silli villi. Me suhun pantu on höpsyttelyt hupsu, niissä vilisee sekä mynät että tupsu. Siis sanonko vai, enkä saa, oppa, oppa, myöskin kierron rupsut. Aita kaatu. Sillä autuaita ovat ne, jotka saavat seivästä. Heittiu, hausut, huppa. Ja mikä sieltä vilkkuu? Minä. Kiitos, kiitos. Ei nyt olisi pitänyt. Antaa olla vaan.